räjähdysmäisesti elämään. Kenties sitä saamme vielä paljon nähdä. Kuka tahansa meistä voisi mennä tonne ja ottaa vähän jotain hyvin säilynyt noin vanhaksi, mutta jo niin kulunut, että ei oikeastaan enää toimi. Jos Morisille ei ole oikeastaan ehtinyt tapahtua juuri vielä mitään, paitsi että se on nyt sitten harjennut vähän. Että sehän on niinku aika lailla samalla edelleen. On vaikea uskoa, että mitään kovin merkillistä olisi tapahtunut.